No niin, tervetuloa uuden sijoituskästijakson pariin ja studiossa tuttuun tapaan täällä puolen Kevin Van Dessen. Tervetuloa munkin puolesta, mikin täällä puolen, Teemu Liila. Joo, Teemu, mikäs on tämän päivän aiheena? No, tänään meillä on itse asiassa ihan huippujakso, niin kuin viimeksi tuli vähän jo tiisailtua, eli ollaan saatu vieras, hän kävi tuossa meidän kanssa puhumassa, tehdään poikkeuksellisesti tälle intro jälkikäteen ja puhuttiin tosiaan nykyisen toimitusjohtajan myös entisen analyytikon kanssa, eli Inderesin perustaja ja toimitusjohtaja Mikael Rautasen kanssa. Käytiin läpi vähän Inderesin kilpailukenttää, Inderesiä yhtiönä ja kaikenlaista. Kyllä, päästiin kurkistamaan vähän kulissien taakse, mitä siellä niin kuin niiden hienojen rapsojen takana oikein tapahtuu. Mutta enemmittä puheitta, niin mennään itse jakson pariin. No niin, ja mulla on ilo esitellä sijoituskästin uusin vieras, Inderesin perustaja ja toimitusjohtaja Mikael Rautanen. Tervetuloa. Kiitos, Kevin. Tervetuloa munkin puolesta. Sä oot sijoittajakansalle erittäinkin tuttu, mutta niille, ketkä ei ole vielä ihan niin tuttuja sunkaan, niin haluatko sä pitää pienen esittely itsestäsi? Joo, tosiaan yksi Inderesin perustajista ja toimitusjohtaja 12 vuotta sitten suoraan koulun penkiltä yrittäjämaailmaan seikkailuun silloin 23-vuotiaana. Nyt ensi viikolla täytän 36. Joo, sieltä asti alkuun lähti firma liikkeelle intohimosta ja rakkaudesta lajiin, ja sitten me keksittiin vähän myöhemmin sen ympärille, miten siitä saa tehtyä liiketoiminnan, ja sen jälkeen ollaan kasvettu ihan hyvää vauhtia, ja nyt tässä syksyllä listauduttiin First Nord-markkinapaikalle. Tämmöinen aika hauska yrittäjämatka ollut tässä itsellä ja tiimin kanssa. Joo, onnittelut muuten tuosta listautumisesta, ihan älyttömän hieno juttu. Kyllä me Kevinin ja kuuntelijoiden kanssa innolla seurataan, huikeeta. Joo, kyllä. Joo, se oli hauska projekti ja hauska harjoitus, se sopi hyvin tähän meidän kehitysvaiheeseen ja tähän, missä bisneksessä ollaan. Ja näin, siinä oli monet asiat kohdallaan. Kyllä. Tähän alkuun me kelattiin kysyä sinulta muutama tämmöinen lämpökysmäri, että sitten ollaan valmiita jaksoa. Mikael ei nyt ollenkaan näihin osannut valmistautua, kun se ei tiedä, mitä täältä tulee, mutta muutama kierrepallo tähän alkuun. Okei. Okay. Joo. Jos lähdetään liikkeelle siitä, että me perustettiin sijoituskästi sillä, että Kevin oli innostanut mut alun perin sijoittamaan, ja sitten kun mä lähdin perehtyä tähän asiaan, niin ihan niin kuin täysin sytyin. Mulla meni koko päivä niin kuin perehtyessä osakemarkkinoihin tutkiessa uusia yhtiöitä, ja yksi päivä, kun käytiin pelaamassa tennistä kesällä, niin siinä lämmittelyjen aikana mä olin vaan Kevinille silleen, että hei, pitäisikö laittaa podcast pystyyn, että me aina suunnitellaan kaikkea tosi siistiä, eikä ikinä niin kuin toteuteta niitä, niin mua kiinnostaisi nyt, Mikael, ihan hirveästi. Sä oot kertonut, että sä oot niin kuin kesken koulujen lähtenyt tähän Inderesi-hommaan. Taisi olla Juha ja Sauli sunkaan ainakin perustamassa. Niin onko sulla joku muistikuva tarkalleen ottaen, että missä olitte tai missä olit, kun tämä idea on tullut ja mitä olette mahdollisesti ollut tekemässä? Mä muistan hämärästi jotain niin kuin kauppiksen luentosaleja, missä jotain firman papereita laitettiin kasaan ja suunniteltiin homma, mut siis eihän meillä silloin oikeastaan mitään ideaa varsinaisesti ollut, et ihan alkuvaiheessa tämä oli vaan niin kuin harrastusprojekti opintojen ohessa vähän harjoitella firman pyörittämistä ja pientä sivutuloa siinä samalla, että meillä ei oikeastaan ollut mitään semmoista aha-elämystä tai semmoista yhtä tilannetta, että nyt saatiin se huikea idea, että silloin
Ihan jos menee ajassa vielä pidemmälle taaksepäin, niin Kinnusen Juhan kanssa oltiin samassa duunipaikassa ja siellä tehtiin niin kuin näitä osakeanalyysiin liittyviä työkaluja kehitettiin, siellä Juhan kanssa tavattiin ja sieltä lähtee niin kuin idea firman perustamisesta, mutta se oli ihan tämmöinen niin kuin opintojen ohessa sivuprojekti. Kyllä, ja sellainen pikku business sieltä sitten lähti syntymään. Kyllä. Sitten teillä on tämmöisiä Interest Out of Office-videot, ne on aika viihdyttäviä ja säkin oot siellä joskus esiintynyt pizzan leipomisen parissa, niin kuka on Interestin paras kokki? Osaatko kommentoida? Kyllä se on Niittymäen Mikko Flikin puolella, eli tuolla meidän virtuaalitapahtumat liiketoiminnan puolella, niin hän on kova pizzatyyppi, mutta muut ruokalajit erittäin hyvin hallussa. Ja ei kun itse asiassa, meillä on muuten Kujanpään Jaakko Flikillä, joka on jonain vuonna palkittu jonain vuoden ruokablokkaajana tai näin. Meillä oli yksi sisäinen kokkauskilpailu ja Jaakko taisi sen kyllä ylivoimaisesti voittaa. Joo, mun pitää korjata. Kujanpään Jaakko, joo. Okay. Mutta Niittymäen Mikko oli siis kameran takana kuvaamassa tätä Out of Office -pizzajaksoa muun muassa. Okei, okay, kyllä. Teillä on ihan niin kuin rakkaudesta lajiin sekä sijoittaminen että näköjään kokkailu ja varsinkin toi pizza-homma. Joo, meillä on yllättävän paljon tämmöisiä pizzasta innostuneita meilläkin. Kyllä. No mut hei, kun sä oot ainakin kova pizzakokki, niin kuuluuko se ananas nyt sinne pizzaa sitten? Ei. Ajaa. Se tuli suoraan. Voisin ne laittaa, mutta älä kutsu sitä pizzaksi. Okei, okay. Fair enough. Mennään vähän enemmän sitten itse jakson aiheeseen, niin teitä on ollut vähän vaikea kategorisoida yrityksenä. Mun mielestä te menette johonkin niin kuin tech-kategoriaan nyt listautumisen jälkeen, ainakin jostakin kuuluu, mutta ootteko se sun mielestä enemmän niin kuin tech-yritys vai some-yritys vai analyysiyritys? Mä en halua laittaa meitä mihinkään valmiiseen lokeroon, että me rakennetaan meidän omaa juttua ja tavallaan luodaan meidän omaa kategoriaamme sen sijaan, että me yritettäisiin niin kuin johonkin olemassa olevaan kategoriaan mahtua. Ja sitten me vähän niin kuin, se jää tietyllä tapaa sitten yleisön arvioitavaksi, että mikä me ollaan. Se on tavallaan hauskaa, että joillekin me ollaan veniataloja, joillekin me ollaan pankkiiriliike tai jos sä olet viestintätoimisto ja mitä lie, mutta tämä on niinku hauska, että tämä on tämmöinen niinku omanlaisensa olio tämä Interest, että meille olennaista on se, että me yhdistetään pörssiyhtiöt ja sijoittajat toisiinsa ja saadaan tieto kulkemaan siinä välillä mahdollisimman tehokkaasti ja sen ympärille me tätä hommaa rakennetaan, että se on tavallaan se meidän toimiala ja kategoria. Joo. Tässä niin kuin virallisessa pörssin toimialaluokituksessa ja määrittelyssä, mihin me ei siis itse voida vaikuttaa, vaan se tuolla jossain päätetään, niin meidät niin kuin tässä listayhtiönä meidät laitettiin teknologiakategoriaan. Kyllä. Ennen kuin mennään niin kuin vielä ihan tiukasti tuohon teidän kilpailuetuihin ja vähän pelikenttään, niin viimeinen pohjustus. Teillä on toi pöytäfoodis kanssa ollut iso juttu. Mun mielestä Werneri jossain hatunsyöntilivestä jossain meni möläyttää, että nykyisin menee vähän liikaakin pöytäfoodiksen pelaamiseen työaikaan. Täytyykö nyt osakkeenomistajana huolestua tällaisesta? No ei tarvi. Mun mielestä osakkeenomistajana tarvii huolestua, jos meillä ei olisi hauskaa töissä. Se on suurempi riski. Mä oon itse asiassa siinä pöytäfoodiksen vieressä aika paljon työpistettä pitänyt viime vuosina tai viime aikoina, ja mä en ole ainakaan huomannut, että sitä hirveästi käytettäisiin, että sitä suotaisiin käyttää enemmänkin melkeinpä. Tai sitten se voi olla vaan niin, että silloin kun mä oon siinä vieressä, niin kukaan ei uskalla pelaa. se voi olla, tai sitten Werneri käy öisin siellä salaa harjoittelemassa. Niinpä. Mutta nämä
ken tietää. Mutta me voitaisiin mennä oikeastaan nyt noihin kilpailuetuihin, tehdä tästä jaksosta jonkin verran totista nyt, niin mitä sä näet ja merkittävimpinä kilpailuetuina yhtiönä? Isossa kuvassa se on meidän yhteisö. Se on tavallaan uniikki ja ainutlaatuista Inderesissä. Me aika varhain oivallettiin se, että meidän liiketoiminnassa, vaikka raha tulee pörssiyhtiöiltä, niin pitkässä juoksussa kilpailu käydään sijoittajista ja sijoittajayhteisöstä ja sijoittajien luottamuksesta. Ja sen takia me lähdettiin rakentamaan tätä niin kuin sijoittajat edellä tätä meidän liiketoimintamallia. Se niin kuin yhteisö ja sen sitoutuneisuus on tärkeä. Sitten niin kuin jos mennään detailimpaan, mistä kilpailuedut tulee, niin kaikilla meidän liiketoiminta-alueilla on toki kilpailijoita yksittäisillä, mutta sitten se meidän etu on kyky rakentaa tämä kokonaisuus. Eli meidän ratkaisu sinne asiakkaille yhdistää sitä huippuasiantuntijatyötä, meidän itse kehittämiä teknologia-alustoja ja jakelua meidän sijoittajayhteisön. Eli kun me rakennetaan tämmöisiä niin kuin palvelutarjoamia, niin niissä me ollaan uniikkeja kilpailuun nähden. Muut ei pysty tarjoamaan vastaavia kokonaisuuksia. Niissä me tuotetaan kaikista isoin arvo sekä sijoittajalle että yhtiölle ja sitä kautta meidän omistajille. Myöskin niissä meillä on kaikista eniten hinnoitteluvoimaa. Niin, tämä on se meidän ikään kuin resepti yhdistää näitä kolmea eri ulottuvuutta, mikä vähän viittaa taas siihen meidän toimialamääritelmään, että jos mainitsin, että tuossa voi ajatella, että on asiantuntijatyötä, tekkiä ja mediaa, niin kuin meidän yhdistelmä. Kyllä. Ehkä se oivallus on niin kuin se, että me pystytään saman talon sisällä yhdistelemään näitä erilaisia ulottuvuuksia ja maailmoja. Se ei ole helppoa sekään. Kyllä, sieltä tuli just tosi hyvin mainitsit niin kuin kokonaiskuvaa. Mä ajattelinkin kysyä, me ollaan tuosta yhteisöstä aiemmin puhuttu, kilpailueduista puhuttiin, että se on mun ja Kevinin molempien mielestä yksi vahvimmista kilpailueduista, mitä yrityksellä voi olla. Mä ajattelin, mua kiinnosti just tämä Flikin ja sitten tämä IR-solutionin toiminta, että olisiko täällä jotain kilpailuetuja, mutta tuossa ainakin tuli tosi hyvin toi niin kuin kokonaisuuksia hallinta, että miksi just teiltä kannattaisi sitten hommata nämäkin palvelut, mutta onko siellä vielä jotain muuta niin kuin kilpailuetuista yksittäin niin kuin Flikin tai näiden IR-palveluiden kautta? No, Flikissä toki, niin kuin tämän, että se liittyy tähän Inderes-alustaan ja Inderes-ekosysteemiin, se on merkittävä kilpailuetu. Sitten siellä niin kuin tekninen osaaminen, kyky toimittaa aika vaativia laajoja virtuaalitapahtumaprojektikokonaisuuksia. Sitten tämä meidän oma teknologia-alusta ja virtuaalitapahtuma-alusta, niin joo, sielläkin on ihan vahvoja yksittäisiä kilpailuetuja, mutta vahvin meillä on toki siinä niin kuin sijoittajaviestinnän kohderyhmässä. Sen jälkeen, kun me Flikin kanssa yhdistyttiin, niin tuolla niin kuin sijoittajaviestinnän kohderyhmässä, niin me ollaan saavutettu aika vahva markkina-asema, aika todella vahva markkina-asema, koska kilpailijat ei pysty tarjoamaan sitä vastaavaa kokonaisuutta. Sitten IR-ratkaisujen puolella, niin siellä se tulee meidän niin kuin devaajatiimin osaamisesta hyvin paljon, että meillä on todella hyvä ohjelmistokehittäjätiimi ja sitten tähän liittyvät niin kuin sijoittajaviestinnän kovan luokan asiantuntijapalvelut, niin tällaisista lähteistä, mutta se yhdistävä tekijä kaikilla on tämä niin kuin, että ne kytkeytyy tähän samaan kokonaisuuteen. Joo, kyllä. Teidän noista mainitsin out of office-videot sun muut, sä kerrot, että teillä on ollut jotain yhteen sisäisiä kokkauskilpailuitakin, niin on ainakin itselle rakentunut semmoinen kuva tosi laadukkaasta yrityskulttuurista. Niin pidätkö sä tätä teidän kilpailuetuna, ja jos pidät, niin miten te olette sitten onnistunut rakentamaan tämmöisen hyvän yrityskulttuurin? Oho. Nyt se kissa tuli muuten tänne
lakuhuoneeseen. Mä sanoisin, että se lähtee siitä, että me ollaan löydetty itsellemme toimiva johtamismalli ja organisaatiomalli. Puhutaan TEAL-tyyppisestä organisaatiomallista, itseohjautuvuudesta. Me itse kutsutaan sitä kurinalaisen anarkian johtamismalliksi. Eli hyvin tämmöinen hierarkiaton, tai täysin hierarkiaton rakenne, ja hyvin itseohjautuva organisaatio, missä ihmisillä on tosi paljon vapauksia ja ihmiset kantaa tosi paljon vastuuta. Et me ollaan löydetty semmoinen, ja tämä on ollut vuosien kovaa työtä, että ollaan löydetty se meille toimiva malli, ja se työ jatkuu, ja siinä ei olla niin kuin ikinä valmiita, mutta ollaan löydetty semmoinen malli, mikä sopii meidän firmalle ja meidän porukalle, niin mä luulen, että se kyllä säteilee sieltä. Joo, toi kurinalainen anarkia-termi itseäni niin kuin huvitti, se oli mun mielestä hauskasti ilmaistu, että varmaan tarkoitit sitä, että just työntekijät on hyvin itseohjautuvia, mutta sitten kuitenkin tavallaan on tarkat viitekehykset, minkä ympäristö työtä tehdään, ja se on niin kuin tulkinut sen oikein. Joo, eli monet ajattelee, että kun kertoo, että meillä miten päätöksiä voi esimerkiksi tehdä hyvin vapaasti ihmiset ja näin, niin monet ja ei ole näitä niin kuin normaaleja rakenteita, mitä perinteisillä yrityksillä yleensä on, niin moni ajattelee, että tämä niin kuulostaa joltain anarkialta ja varmaan hirveä kaos ja näin. Mutta meillä samaan aikaan on niin kuin hyvin paljon kurinalaisuutta meidän tekemisessä, eli me rakennetaan itsellemme rakenteita ja prosesseja silloin, kun me nähdään niitä tarpeelliseksi. Ne ei vaan perustu siihen niin kuin formaaliin hierarkiaan ja titteleihin. Kyllä. Me ollaan hyvin luovia ja kokeillaan tosi paljon kaikenlaisia erilaisia juttuja, mutta me ollaan myös hyvin kurinalaisia sen suhteen, että me tehdään fiksuja asioita, rakennetaan tästä järkevää liiketoimintaa. Me osin ollaan, rakennetaan meidän toimintaa niin, että me aistitaan koko ajan ulkomaailmaa, mitä tapahtuu, mitä mahdollisuuksia ja uhkia markkinoilla on, ja sen pohjalta niin kuin mukaudutaan, jatkuvasti reagoidaan näihin muutoksiin. Mutta se ei myöskään tarkoita sitä, etteikö me hyvin kurinalaisesti suunniteltaisiin ja ennustettaisiin tulevaisuutta. Tavallaan se on tämmöistä niin kuin kahden intuitiivisesti täysin vastakkaisen maailman toisiinsa yhdistämistä, se niin kuin kurinalainen anarkia, millä me mennään. Se toimii, tai on toiminut meillä oikein hyvin. Joo, silloin itse asiassa, kun Kajan oli meillä vieraan, se kertoi tämmöisen aika hauskan tarinan, että se oli ollut kaljalla sen ystävien kanssa, ja sitten oli tullut Harvialta aika kova posari, ja muut oli lähes jatkamaan iltaa jonnekin, niin sitten sen piti, olisiko ollut ottaa taksi ja lähteä sitten kirjoittaa siitä raporttia siitä posarista, niin tämä on hauska esimerkki, että miten sitten on se kurinalaisuus siinä mukana, että vaikka on vapaus, niin sitten jos tapahtuu tämmöisiä asioita, niin siellä Teemo ja minäkin ollaan aina odottamassa, että raportti ilmestyy, ja aika hyvin se on kyllä ilmestynyt tähän mennessä. Joo, meillä ihmiset kantaa vastuuta ja ottaa vastuuta, ja vaikka meillä ei ole niitä niin kuin perinteisiä hierarkisia rakenteita, että on yksi hyvä esimerkki siitä. Kyllä, varmaan se motivoitunut henkilöstö on todella isossa roolissa siihen. Niin näet sä jotain haasteita sitten tässä rekrytointiprosessissa esimerkiksi, että saadaan edelleen motivoituneita kavereita sinne? Sanoisin, että se on helpottunut viime vuosina, kun firmalle on tullut parempaa nimeä ja isompaa kokoa ja uskottavuutta ja näin. Toki samaan aikaan niin kuin työmarkkinoilla kilpailu on jatkuvasti kiristynyt, mutta kyllä meillä on ihan hyvää imua niin kuin hyvästä talentista ja hyvin ollaan myöskin saatu pidettyä kiinni meidän osaajista ja hyvästä talentista. Et siinähän on niin kuin kaksi ulottuvuutta, että toinen, että sä saat niin kuin rekrytointia hyviä osaajia, mutta sitten se, että saat myös pidettyä niistä kiinni, että monet firmat unohtaa tämän
jälkimmäiset, ne hehkuttaa, miten hyvin rekrytointi toimii, mutta sitten samaan aikaan perälauta vuotaa hirveätä vauhtia. Joo, ollaan tuossa pärjätty hyvin, onko se helppoa, ei ole. Kilpailu on osaajista on kireetä ja vaatii koko ajan niin kuin työtä nämä asiat. Kyllä. Joo. Mites toi teidän vahvin, vai oliko sulla Kevin jotain jatkettavaa sano vielä? Sano vaan Teemu. Joo, mä ajattelin tuohon yhteisöön mennä vielä teidän vahvimpaa kilpailuetua. Sen rakentaminen on ollut varmaan, tai se on tullut siitä teidän laadukkaista työstä, mutta tuollaisen 70 000 hengen yhteisön rakentaminen on todella vaikeaa. Se ei ihan noin vaan rakennu, niin onko se ollut ihan alusta alkaen teidän tavoite? Oliko esimerkiksi ennen foorumin ulostuloa niin tavoitteena saada näin valtava yhteisö? Kyllä me niin kuin aluksi lähdettiin enemmänkin perinteiseen tyyliin, ajateltiin, että rakennetaan niin kuin jakelukanava ja että tavoitetaan sijoittajat. Me ajateltiin sitä aluksi niin kuin hyvin yksisuuntaisena. Oikeastaan se lähti liikkeelle enemmän sitten, koska se nyt olikaan, kun Werneri Pulkkinen meillä aloitti ja silloin lähdettiin enemmän tähän niin kuin, oivallettiin näiden niin kuin, erilaisten somekanavien voima, mitä kaikkea siellä pystyy saamaan hyvin kevyillä panostuksilla meidän kaltainen pieni firma aikaiseksi, kun ei ollut käytettävissä niin kuin, isoa budjettia käyttäjähankintaan tai markkinointiin tai vastaavaa. Oli pakko olla vähän niin kuin nokkelampi. Werneri tiimeineen aikanaan oivalsi tämän niin kuin yhteisön rakentamisen filosofian, mikä on täysin erilaista kuin miten perinteistä markkinointia tai käyttäjähankintaa tai vastaavaa tehdään, siitä se oikeastaan lähti. Ja se on kasvanut isoksi, koska siinä me ollaan onnistuttu pitämään siinä niin kiinni siitä laadusta. Laatu on aina tärkeämpää kuin se yhteisen koko. Niin kauan kuin saadaan pidettyä laatu korkeana, niin siinä on myöskin se tavallaan viraliteetti-efekti tai verkostovaikutus. Että rakennetaan sitä yhteisöä niin, että kun siitä liittyy uusia jäseniä, niin siitä yhteisöstä tulee tavallaan arvokkaampi kaikille sen jäsenille. Ja jos ei tätä saa ylläpidettyä, niin tämä vaikutushan voi kääntyä myös itseään vastaan, että sitten se yhteisö lähtee kuolemaan ja luhistumaan, niin se on hyvin tärkeää saada pidettyä siitä kiinni, että sekin vaatii koko ajan kovaa työtä. Yeah. Et se yhteisö ei niin kuin elä ja toimi vaan sillä, että ylläpidetään jotain teknistä alustaa, missä se yhteisö voi käydä keskustelua keskenään. Joo. Ja sitten tuohon muuten vielä pitää mainita se, että niin kuin yhteisö on meille eri asia kuin nämä tekniset alustat, joiden kautta me tavoitetaan sitä yhteisöä. Eli tavallaan niin kuin Facebookit, Instagramit, meillä taitaa olla myös TikTokki, Twitterit ja sitten meidän oma sijoitusfoorumi, niin nämä on työkaluja yhteisön rakennukseen. Et vaikka meidän sijoitusfoorumi on tavallaan se yhteisön kotipesä, ja se niin kuin tärkein digitaalinen kohtaamispaikka meidän yhteisölle, niin tavallaan se teknologia ei ole sama kuin yhteisö, vaan ne on vaan niin kuin työkaluja siihen yhteisön rakennukseen. Kyllä. Kuinka kestävän te sitten pidätte tätä yhteisöä? Tietenkin se vaatii, niin kuin sanoit, niin koko ajan sitä, että tuotetaan laadukas sisältöä ja että se yhteisö ihan vaan pysyy niin kuin samankokoisena, mutta kuinka kestävän te pidätte tämmöistä kilpailuetua kuin teidän yhteisö? Se on just niin kestävä kuin hyvää huolta me onnistutaan pitämään siitä yhteisöstä. Sen luottamuksen rakentaminen vie vuosia ja sen voi sössiä helposti nopeastikin. En mä usko, että ei tänä päivänä mikään kilpailuetu ei ole tavallaan kestävä, vaan kaikkien ylläpitäminen vaatii jatkuvaa ja tosi kovaa työtä. Kyllä. Itse asiassa tuosta päästään aika hyvällä aasinsillalla tämmöiseen niin kuin innovaatioiden eksponentiaaliseen kehitykseen. Mä oon joskus sä pidit sijoittajamessuilla
kolmisen vuotta sitten Tampereella puhuit nimenomaan tästä eksponentiaalista kehityksestä ja vaikutti aiheelta, joka on lähellä sun sydäntä, niin miten te olette ottanut huomioon sitten Inderesin liiketoiminnassa sen, että te pidätte huolen siitä, että teidän alusta ja, tai alustat ja liiketoiminta pysyy tämän eksponentiaalisen teknologisen kehityksen tahdissa? Joo, hyvä kysymys. Kiitos. Kiva kuulla, että tämä Tampereen sijoitusmessujen esitys on jäänyt elämään ja monille mieleen. Älkää naurako Zalandolle ja niin edelleen. Se on ehkä, mä oon itse kiitollinen siitä, että mä analyytikkona pääsin seuraamaan teknologiasektorin yhtiöitä ja digitaalisia yhtiöitä. Ja se on ehkä meille antanut paljon apua ja etua siinä, että miten me rakennetaan meidän omaa liiketoimintaa, miten me tehdään meistä itsestämme digitaalisempi yritys ja näin edespäin. Mun mielestä hienoa tässä aikakaudessa on se, että pienikin yritys, kuten me, niin sulla on noita digitaalisia alustoja tuolla käytettävissä, joiden kautta se kilpailu ei ole enää sitä, että kenellä on isoimmat resurssit ja muskelit, vaan kuka on nokkelin tosi monesti. Et ihan esimerkkinä, kun lähdettiin tätä yhteisöä rakentamaan, niin me oltiin nokkelia. Meillä ei ollut isoa budjettia, mutta me oltiin nokkelia. Siihen aikaan esimerkiksi Facebookia, kun hyödynsin, niin sieltä pystyi saamaan ihan valtavia tavoittavuuslukuja tosi pienellä effortilla, lähes olemattomilla markkinointieuroilla. Ja me oltiin niin kuin etulinjassa hyödyntämässä sitä ja se auttoi meillä tosi paljon siinä yhteisön rakennuksessa. Siinä pitää olla jatkuvasti utelias ja kiinnostunut uusista teknologioista, uusista alustoista, mitä tuolla maailmalla tapahtuu. Mutta sitten siinä pitää olla myöskin tosi koko ajan varuilla, että ei lähde sille linjalle, että tehdään jotain tekkiä vaan sen takia, että se on coolia ja hienoa ja joku hypejuttu, että siinä pitää olla koko ajan kysymässä itseltä, että mitä ongelmaa me ratkotaan tällä, ettei lähde vaan tekemään jotain coolia tekoälyhommaa sen takia, että se on coolia ja muodikasta ja näin. Ja myöskin tosi tarkka siinä, että kuinka paljon mihinkin kannattaa investoida, että se on omistajille järkevää ja järkevää liiketoiminnan kannalta. Meillä on aika hyvä porukka. Me ollaan nälkäisiä ja uteliaita ja koko ajan niin kuin sormipulssilla, mihin tämä meidän kenttä menee. Ja tässä on niin kuin meidän organisaatiomalliin liittyen, niin se on meidän koko porukka on ikään kuin sensoreita tuonne ulkomaailmaan ja sieltä me aistitaan, että mihin tämä maailma on menossa, mihin meidän toimiala on menossa, mitä meidän yhteisö haluaa, mitä meidän asiakkaat haluaa, ja sen pohjalta me koko ajan niin kehitetään ja mukautetaan meidän toimintaa, että meidän organisaatio ei toimi niin, että minä tai meidän hallitus ylhäällä viisaudessaan päättää, että nyt niin kuin meidän toimiala menee tähän suuntaan ja meidän strategia on tämä, vaan se itse asiassa lähtee sieltä ihan ruohonjuuritasolta. Kyllä. Saatko sä kommentoida sitten nyt teidän osakeannista, joka oli vähän aikaa sitten niin kerättyjä varoja, että käytetäänkö näitä esimerkiksi osittain sitten tämmöiseen tutkimukseen ja tuotekehitykseen, että sitten voidaan kartoittaa erilaisia uusia innovaatioita teidän liiketoiminnassa? No sen voi kommentoida, mitä siinä sanottiin varojen käyttökohteesta. Yksi oli Interes yhteisölle kehitettävät uudet palvelut ja sitten yksi ulottuvuus on uusiin kohdemarkkinoihin laajentuminen. Meillähän on siitä aika hyvät näytöt. Sitten jo montaa vuotta, kun me oltiin pelkästään analyysitalo. Meillä oli joku käytännössä yksi päätuote. Ja sen jälkeen Nikin myötä meillä oli nämä osavuosikatsaus. Webcastit, me uudistettiin Flikin toiminta, meillä tuli niin kuin virtuaali- ja hybriditapahtumaratkaisu studioineen mukaan. Sitten meillä tuli virtuaaliyhtiökokous mukaan meidän palettiin. Sitten tuli videosynkko-ohjelmistoalusta, sitten tuli tämä IR-sivustoratkaisu. Me ollaan aika hyviä siinä, että me
otetaan joku pieni uusi markkina-alue kerrallaan haltuun, tehdään se erinomaisen hyvin ja meillä on tavallaan hyvä asiakaskunta pohjana, minkä päälle tätä kasvua rakentaa, niin, katsotaan tai koko ajan tutkitaan ja kehitetään ja mietitään, mutta tässä vaiheessa tätä enempää voi kertoa. Ja, kyllä. Miten sä uskot, että toi kilpailukenttä tulee muuttumaan? Et tällä hetkellä teillä on aika hieno asema Suomessa. Mä en mitään kovin varten otettavaa niin kuin kilpailijaa teille oikeastaan keksi. Niin miten sä näet nyt nämä niin kuin sijoitusaiheiset somealustat ja niiden nousu? Onko näköpiirissä yhtään mahdollista kilpailijaa? Sellaista niin kuin oikeasti teidän näköistä. No, Suomen osalta me ei hirveästi edes sitä niin kuin kilpailua mietitä, että me lähdetään ennemmin siitä niin kuin toiminnan tarkoituksesta ja ratkottavasta ongelmasta kuin siitä, että mennään johonkin markkinaan ja yritetään voittaa kilpailussa, että se on meille paljon tärkeämpää. Että se meidän niin kuin ajattelu ja lähestyminen kilpailuun on vähän erilaista kuin ehkä joillain muilla firmoilla. Et kun nousee uusia esimerkiksi niin kuin sijoittajamedioita tai sijoittamisen alustoja, jos ne edistää sitä samaa tarkoitusta, mitä me edistetään tai halutaan edistää, niin me ollaan siitä vaan enemmänkin iloisia. Kyllä, varmaan markkinoille mahtuisi useampi tämmöinen laadukasta kaikille saatavilla olevaa analyysiä tarjoava tekijä. Veikkaan, että siitä on moni muukin tämmöinen sijoittaja, harrastaja mun kanssa samaa mieltä. Mutta sitten tämmöinen toisenlainen uhka, joka ei liity suoraan kilpailijoihin, mutta markkinathan on tehostunut vuosi vuodelta ja teilläkin on ollut varmaan oma osansa siinä, että ollaan saatu näistä Suomen markkinoista tehokkaampiin, niin näetkö sä, että kun katsotaan vielä kauemmas tulevaisuuteen, että markkinat voisi tehostua niin paljon, että se analyysin lisäarvo laskisi tai se ei välttämättä edes tuottaisi lisäarvoa kaukana tulevaisuudessa? Niin, se on tavallaan tämä tehokkaiden markkinoiden teoria, että se on tavallaan niin kuin, paradoksi, että se ei ole niin kuin mustavalkoinen asia, mutta niin kuin jossain vaiheessa, jos olisi niin kuin, sanotaan, että jollain firmoilla olisi satoja analyytikoita, niin se markkino olisi niin tehokas, että se niin kuin analyytikko numero 101 ei tuo käytännössä mitään lisäarvoa, varsinkaan niin kuin suhteessa kustannuksiin. Mut sitten se, mitä me ollaan esimerkiksi tehty, kun oli lähtötilanne se, että pörssissä suurimmalla osalla yrityksistä ei ollut ollenkaan analyytikkoseurantaa. Ja sitä kautta niin kuin markkinalla oli tosi paljon epätehokkuutta. Ja tietysti se oli niin kuin analyytikkona valtavan mielenkiintoista niin kuin lähteä tonkimaan näitä firmoja, joita kukaan muu ei ollut koskaan oikein niin kuin tarkasti katsonut. Ja siellä löytyi niin kuin mielenkiintoisia hinnoitteluita. Suomessa analyysikattavuus on erittäin hyvä. Se voisi aina olla parempi, mutta sitten pitää muistaa, että Suomi on tässä oikeastaan niin kuin edelläkävijä maa globaalistikin. Et jos Suomessa small- ja mid-capeista noin 70% on analyytikkoseuranta tai yli 70%, niin seuraava maa Euroopassa on jossain, oliko se alle 30%. Että on tällä alalla vielä paljon tekemistä. Joo, kyllä. Toi on aika valtava hieno juttu nimenomaan, että Suomi on noin korkeana ykkösenä ja vielä niin kuin, että te olette melkeinpä yksin sitä tilastoa siellä vetämässä noin huikeaksi. Ja en ainakaan itse nyt lähitulevaisuudessa ainakaan niin kuin ehkä meidän elinaikana usko tuollaiseen noin tehokkaisiin markkinoihin, ellei sitten niin kuin joka toinen kauppislainen rupeaa aloittaa jotain startuppia, niin kuin tekin konsana. Että eiköhän täällä ole vielä analysoitavaa tulevaisuudessakin. Niin, ja sitten tavallaan, jos sitä
jos se tavallaan tarjonta kasvaa, niin sittenhän se rajahyöty laskee niin. Siitä, että siitä tulee niin kuin tavallaan kannattamattomampaa niin sanotusti. Jep. Ei ole enää mitään järkeä laittaakaan sitä puljua sitten pystyyn. Ei siitä mitään sitten tuottaisi. Joo. Mennään seuraavaksi vielä vähän teidän tuohon pelikenttään, mitä tämä Inderesi yhtiönä. Teillä on kunnianhimoisia kasvutavoitteita. Teidän tuolla IR-sivustolta edetään sanoa, että 30-50% kasvuprosentti plus EBITDA-yhdistelmä, niin se on mun silmissä kunnianhimoinen tavoite, niin miten taidatte toteuttaa sen pitkällä juoksulla? Mä en ole varma, onko me ihan samaa mieltä sen kunnianhimoisuudesta, että jos sä ajattelet, kuinka paljon kasvuodotusta esimerkiksi ihan ladattu, kun siinä on se kannattavuus plus kasvu, niin sehän voi tarkoittaa, että jos me tehdään hyvää kannattavuutta, niin meidän ei tarvitse juurikaan kasvaa. Eli tavallaan tämä on se niin kuin, olennainen huomio siinä meidän tavoitteessa. Eli me on mietitty se, että se olisi sellainen tavoite, mikä kestää aikaa. Okay. Mikä kestää erilaisia kehitysvaiheita, mitä yrityksillä voi olla ja mitä meidän eri liiketoiminnoilla voi olla. Ne voi olla hyvin erilaisissa kehitysvaiheissa. Yeah. Ja että se antaa meille myöskin joustavuutta sen kanssa, että kuinka paljon panostetaan ja investoidaan kasvuun, mikä lähtökohtaisesti meillä näkyy suoraan kannattavuudessa. Ja tavallaan, että me ei lukita itsemme niin kuin tiettyyn kannattavuustasoon, että siinä on niin kuin joustavuutta strategiaan. Ja tämä on tavallaan se haarukka, millä meidän liiketoimintoja kehitetään. Ja kyllä me ollaan hyvin, hyvin luottavaisia että tuohon tavoitetasoon meillä on hyvät edellytykset päästä. Listautumisen sitten sanottiin, että 3-4 vuoden tähtäimellä. Kyllä. Ja sitten ollaan myöskin ihan luottavaisia siitä, että meillä on myös tulevaisuudessakin kykyä uudistua ja löytää uusia kasvutavoitteita. Mutta se kasvu sellaisenaan ei ole meidän tavoite, että sekin voi olla ihan niinku relevantti valinta, että jossain vaiheessa todetaan, että nyt ei kasveta niin kovaa ja panostetaan enemmän kannattavuuden puolelle. Että tavallaan siinä on tavallaan tämä, että sen pitäisi kestää aikaa ja eri kehitysvaiheita, niin se on se niin kuin logiikka tuon tavoitteen tausta. Kyllä, kyllä. Mites se, että olette nyt viimeiset ainakin 5 vuotta kasvanut keskimäärin CAGRina, niin yli 40% muistaakseni liikevaihdolla pelkästään mitattuna, niin miten sä näet tämän nyt sitten jatkossa, että näettekö te yhtiönä jotain haasteita tulevaisuudessa, vai haluatteko te tämän kasvun nyt niin kuin vähän maltillisemmaksi ja keskittyä siihen laatuun, vai mikä tämän niin kuin 30-50% haarukka, niin mistä se sitten muodostuu? En pysty tuohon niin kuin tarkkaan kommentoimaan muuta kuin mitä ollaan jo markkinoille kommunikoitu. Kuinka nopea kasvetaan, niin jossain vaiheessa meillä tuntui, että tuo niin kuin kasvunopeus oli vähän niin kuin liian kova. Että oli vaikeuksia pitää rakenteet järkevinä ja niin kuin pakka niin sanotusti kasassa. Siinä kasvuvauhdissa nyt me ollaan satsattu meidän rakenteisiin ja tuntuu, että nykyinen, vaikka kasvetaan aika kovaa vauhtia orgaanisesti tällä hetkellä, niin tuntuu, että se kasvu on niin kuin hallittua ja terveellä pohjalla, että ollaan siinä ihan hyvin onnistuttu. Mistä kasvu tulee, meillä on valtavan iso asiakaskunta. Yli 150 pörssiyhtiötä ja sitten suurin osa niistä käyttää yhtä tai kahta meidän palvelualueista, että tavallaan tämän nykyisen asiakaskunnan puitteissa on ihan hyvät kasvuedellytykset jo niin kuin tuleville vuosille. Ja.
Te teette tämmöistä B2B-liiketoimintaa, niin kuin äsken mainitsittekin, niin sitä voitaisiin pitää kuitenkin vähän syklisempänä kuin sitten tämmöistä B2C-liiketoimintaa, niin etenkin kun te teette vielä sitten pörssinoterottujen yhtiön kanssa yhteistyötä, ja se voi tuoda tietenkin oman nyanssinsa siihen hommaan, niin miten te ennaltaehkäisette tätä syklisyyttä? Joo, yksi on se, että me rakennetaan jatkuviin palveluihin perustuvia konsepteja, eli pitkäaikaisia vuosisopimuksia, jotka uusiutuu automaattisesti ja näin. Se tuo hyvin paljon ennustettavuutta ja jatkuvuutta tähän liiketoimintaan. Ja vaikka tässä niin kuin meidän historiassa niin ei ole mitään isompaa laskumarkkinaa nähty, niin hyvä huomioida, että monet meidän asiakkaista on käyneet läpi niin kuin aika isojakin kriisejä. Ja ne on silti pysynyt meidän asiakkaina. Se tietysti antaa luottamusta siihen, että myös vaikeina aikoina meidän asiakkaat näkee ikään kuin tärkeänä, että he palvelee heidän omistajia. Jotkut näkee ehkä niin kuin vaikeina aikoina jopa, että niin kuin sijoittajaviestintä ja omistajien palveleminen niin kuin korostuu sen tärkeys. Mutta toki ei me niin kuin taantumalle immuuneja olla, ei, tai harva firma on täysin immuuni taantumalle. Sitten muita, mitkä tuo tietyllä tapaa defensiivisyyttä, niin osahan meidän palveluista on ikään kuin juridisesti velvoittavia, eli yhtiökokous pitää kyllä pitää myös taantumavuotena, ja sijoittajasivutkin pitää pörssiyhtiöltä löytyä. Osassa on myöskin tämmöistä niin kuin sääntelyelementtiä, mikä sitten tuo sitä asiakaspitoa. Joo. Kyllä. Oliko näin, että silloin kun liiketoimintaa ihan alkuun ensimmäisiä vuosia aloitte tekemään tätä analyysiä, niin teillä varmaan oli silloin pakko tehdä niin kuin analyysiä ilman mitään maksua, niin löytyykö teidän portfoliosta, voitko sä sellaista sanoa, että onko siellä vielä yhtiöitä, ketkä ei maksaisi ollenkaan analyysistä? Suurimmat pörssiyhtiöt, kuten vaikkapa Fortumi, Sampo, Stora Enso, UPM, niitä me seurataan maksutta sen takia, että ne on meidän yhteisölle tärkeitä ja meidän yhteisö haluaa niistä tietoa, että nähdään se niin kuin yhteisön palveluna. Meillä on näitä niin kuin parikymmentä näitä suuryhtiöitä, mitä seurataan maksutta. Mutta samaan aikaan toki nämä sitten voi olla meidän muilla liiketoiminta-alueilla asiakkaita. Joo. Kyllä. Te silloin puhuitte, että sijoituspäivät silloin, kun puhuitte listautumisesta, ja yksi asia, mihin te kerrotte käyttävänne osa noista anniskerätyistä varoista, on tämä, että te haluatte tutkia, että miten pienemmille yhtiöille voisi tehdä listautumisesta helpompaa. Niin voiko se kommentoida, että miten tämä mahdollistettaisiin, tämä helpompi listautuminen? Joo, me ollaan sen eteen lähdetty tekemään töitä, ja yksi mitä me tehdään, niin me valmennetaan kasvuyrittäjiä listautumispolulla. Meillä saa tämmöisen niin kuin maksuttoman valmennuksen, missä me autetaan yrittäjiä rakentamaan niin kuin yhtiöstä listakelpoista ja autetaan sillä polulla eteenpäin. Sitten meidän neuvonantajien kanssa, jotka meillä oli tässä meidän omassa projektissa, siis sun partnerissa Dotted, niin me uskotaan, että me tehtiin meidän oma listautuminen erittäin tehokkaasti, karsittiin siitä kaikki epäolennainen pois, ja sen puolesta saatiin tehtyä se hyvin, hyvin, hyvin tehokkaalla prosessilla ja myöskin kustannustehokkaasti, tämän käytännön monistaminen niin on yksi ulottuvuus siinä. Okay. Se on, sillä kentällä on myöskin niin kuin valtavasti töitä. Kun tämä niin kuin listautuja tulee enemmän ja enemmän, niin siitä listautumisprosessista pitää saada standardoidumpi ja tehokkaampi.
pienille kasvuyrityksille, koska muuten niin kuin käsiparit tässä kaupungissa ei riitä. Ja sitten muutenkaan siinä ei ole mitään järkeä, että pieni First Note-listautuminen maksaa 1 000 000 euroa. Jotta me saadaan Suomessa meidän IPO-markkina toimimaan ja uusia hyviä pienempiä kasvuyrityksiä listoille, niin tämä on semmoinen alue, missä Suomessa on vielä tosi paljon töitä tehtävä. Joo. Mutta se on niinku pienistä puroista, siinä ei ole yhtä niinku tavallaan silver bullettia valitettavasti. Joo, tälleen se on usein, että sitä silver bullettia ei löydy, vaikka kuinka toivoisi. Jakso alkaa lähestyä loppua, niin tähän vähän niin kuin suonen vetona. Yleensä kun esitellään yhtiötä, niin pyydetään hissipuhetta, niin mekin pyydettäisiin sulta tämmöistä 60 sekunnin hissipuhetta, että miksi meidän kuuntelijoiden ja mun ja Teemun kannattaisi sijoittaa Inderesiin. Okei, 60 sekuntia. Ei tarvi ottaa aikaa. Teemu joskus pyysi multa 60 sekunnin hissipuhetta, niin mä annoin sille varmaan 5 minuutin, että ei se ihan niin tarkkaan ole. Tämä on ehkä huono hissipuhe. Mä en sano, että miksi kannattaa sijoittaa meihin. Ehkä kuvailen, että miksi ehkä joku voi haluta omistaa meitä. Eli me ei haluta itsellemme pelkästään sijoittajia, vaan me halutaan omistajia, jotka uskoo samoihin asioihin, mihin me uskotaan. Eli me halutaan demokratisoida tietoa finanssimarkkinoilla. Me halutaan tuoda tieto kaikkien ulottuville. Ja jos haluaa tätä missiota edistää ja uskoo siihen, että tämä maailma menee avoimempaan ja läpinäkyvämpään suuntaan, myös finanssialalla, niin me ollaan sitä muutosta ajamassa. Ja jos siihen uskoo, niin me ollaan ehkä semmoinen tarina, mihin kannattaa tutustua. Me tehdään kurinalaista, kannattavaa, hyvää liiketoimintaa tästä samalla, kun pyritään saamaan hyviä asioita pääomamarkkinoilla aikaiseksi. Et me osataan myöskin sen niin kuin järkevän liiketoiminnan tekeminen ja omistaja-arvon luominen. Joo, meillä on hyvä porukka ja hyvä innovatiivinen tiimi kasassa, ja meillä on hauskaa siinä mitä me tehdään, ja meillä on mahtava yhteisö, jonka kanssa me yhdessä rakennetaan tätä juttua, niin jos uskoo näihin ja haluaa liittyä siihen yhteisöön, niin sitten ehkä kannattaa harkita, että lähtee tähän omistajaksi mukaan. Joo, kyllä. Toihan oli tosi hyvä puhe, vaikka se tuli ihan tolleen puskista tämä koko hissipuhe, ja nimenomaan toi omistajuus, niin hienoa, että mainitsit sen. Mä muutenkin tykkään, että äijällä on kyllä tosi loistava tatsi tuossa esiintymisessä se, että Inderesillä ei ole enää yhteisöä, vaan yhteisöllä on oma yritys, niin se on ollut ainakin mulle sellainen hieno juttu kuulla. Ja mä itse asiassa mulla on tässä pöydällä vieressä teiltä tällainen kirje, minkä mä oon saanut tätä premium-jäsenenä. Täytyy nostaa, että on siis ihan uskomattoman kiva juttu, ja jatkakaa tällaista niin kuin hyvää duunia nimenomaan ton arvonluonnin kannalta, että lämmittää kyllä yhteisön jäsentä aika paljon. Joo, mahtavaa. Se on käsin kirjoitettu kortti, mikä lähtee premium-tilaajille sen kangaskassin kanssa, ja tämäkin on semmoinen juttu, että joku voisi ehkä ajatella, että onko toi nyt omistajien rahan fiksua käyttöä, että meillä yhteisötiimissä joku työntekijä käsin kirjoittaa näitä kortteja ja lähettelee näin, mutta tässä se nähdään, että kaikessa ei kannata niin kuin ajatella sitä tämän kuukauden tai tämän kvartaalin EBITiä lyhyellä tähtäimellä, vaan tämä yhteisön rakentaminen koostuu just tämän kaltaisista niin kuin pienistä teoista ja siitä, että ollaan niin kuin yhteisölle läsnä ja palvellaan sitä, yllätetään positiivisesti, ilahdutetaan ja näin, että siinä tulee se tavallaan tunne side, ja joo, se on, palataan siihen niin kuin meidän niin kuin tärkeimpään kilpailuetuun. Kyllä, ja pahoittelut muuten kaikille muille, paitsi YouTube-katsojille, kun
jos ei tiedä mistä on kyse, niin oli tosiaan tollainen pahvinen kortti, niin kuin Mikael jotain mainitsikin, niin tuli siellä niin kuin lahjana Inderesin jäsenyydestä. Ja siinä on hienot tekstit kyljessä. Sininen tuollainen kiva pahvilappu. Sulla on kangaskassi käytössä kanssa. Joo, no itse asiassa se ottaa tuolla vielä jotain käyttötarkoitusta. Mulla on muutama tullut koulustakin, niin pitää miettiä. Okay. Mutta joo, pitää ottaa kyllä kauppakassiksi. Niitä tarvii aina, ettei muovia tule käytettyä. Toihan oli hyvä idea. Joo. Tähän loppuun vielä yleensä, kun meillä on vieraita, niin sitten sanotaan, että anna sun omat plugit, eli mistä Inderesin ja tietenkin myös sut, mikä löytää sosiaalisen median puolelta. Inderesin löytää ihan joka puolelta, melkeinpä. Ja mut löytää parhaiten Inderesin sijoitusfoorumilta ja Twitteristä. Joo. Ihan kirjoittaa sinne Mikael Rautanen, niin varmaan löytyy tietoja. Joo. Selvä. Hei, tässä kohtaa kiitos kaikille kuuntelijoille, katsojille. Kiitos Mikael erityisesti sulle. Tämä oli meille suuri ilo, että saatiin sut tänne puhumaan kertomaan itsestäsi ja Inderesistä. Kiitos. Kyllä. Kevin ja Teemu. Kiitos munkin puolesta. Muistakaa, liittyy muutkin Inderesin yhteisöön. Seuratkaa Mikaeli ja Inderesin somessa. Seuratkaa myös sijoituskästiä, eli Instagramista löytyy ilman äänpisteitä. Kyllä. Mutta se on meidän puolesta tällä erää. Kiitos ja kuullaan taas ensi jakson parissa. Kiitos ja morjens. Kiitti.